Mä olen Sampo Kautto YIT-talontekniikasta. Mä perustin noin 15 vuotta sitten taloyhtiöiden taloteknisiin peruskorjauksiin keskittyvän yrityksen ja mä näin valtavan kehittämismahdollisuuden ihmisten ja asukkaiden palvelemisessa näissä peruskorjauksissa. Nykyisin olemme osa YIT:tä ja minun tehtäväni on toimia tässä talontekniikassa toimitusjohtajana. Taloyhtiöitä tulee korjausikään koko ajan enemmän kuin niitä samaan aikaan korjataan ja korjausvelka näin ollen kasvaa kiihtyvään tahtiin. Vanhat energiaratkaisut asunto-osakeyhtiöissä uhkaavat kasvattaa asumiskustannuksia ja tästä kokonaisuudesta ja kehityksestä näiden asunto-osakeyhtiöiden kohdalla niin olen erittäin huolestunut. Ja osakkeenomistajien varallisuus näissä asuinhuoneistoissa on vaarassa menettää arvonsa. Taloyhtiöillä on merkittäviä haasteita rahoituksen kanssa, mikäli korjausvelka on päästetty liian suureksi suhteessa niiden kiinteistöjen arvoon. YIT voi tehdä kokonaisvaltaisia peruskorjauksia laadukkaasti isollakin volyymilla ja jopa kokonaisten asuinalueiden arvoa nostaen. Tämä taas auttaa taloyhtiöitä saamaan rahoituksellisen asemansa paremmaksi samalla kun huoneistojen markkinahinnat nousevat. Ennustan, että 2020-luvulla asunto-osakeyhtiöiden huoneistojen markkinahintoihin vaikuttaa merkittävästi tehtyjen peruskorjausten laajuus, laatu ja samalla tehtyjen energiaratkaisuiden ympäristöystävällisyys. Ennustan, että päästökauppatyyppinen taikka verotuksellinen lisäkustannus tulee siinä tapauksessa, että energiaratkaisut eivät ole ajan tasalla. Me YIT:llä haluamme kantaa osaltamme vastuuta suomalaisten asuntovarallisuudesta ja korjata kestävää kehitystä vaalien.